Se kuulutte kyllä G-junaan, mutta sitten katsotaan minkälaisen kilven se saa. G-toket, joo. Toivottavasti tää nyt menee sitten. Joo, se kuulutti Riihimäki. Ja. Kuulutko? On Järvelä, Lappila, Mummila, Oitti ja Riihimäki. Kyllä. Mitä kuuluu näin huonosti nää kuulutukset? Se tulee täältä junasta kohta, se kuuluu aina ensin ulkoa ja se tulee sisältä. Kyllä tää menee Riihimäelle. Siinä on niin ne tutut asemat, mitkä on aina ennenkin Riihimäkeä. Oitti, Järvelä, Hikiä. Hikiä on viimeinen asema, sitten ollaan Riihimäellä. Kyllä tää nyt menee, uskon minua, kun siinä on ne tutut asemat kuulit, mitkä siinä on välillä. Hyvä. Hyvät matkustajat, tämä on G-juna Riihimäelle. Pysähdyspaikkamme ovat Herrala, Järvelä, Lappila, Mommila, Oitti ja Lähetään vasemmassa kuuluttaa. Bästa passagerare, det här är G-tåget till Riihimäki. Vi stannar i Herrala, Järvelä, Lappila, Mommila, Oitti och Ikiä. Trevlig resa. No niin, nyt ollaan junassa G-junaa Riihimäelle. Pelleä pelottaa se sen takia. Sinä eli näytä nätisti mallia. Johan nyt on markkinat, mistä Nellille pitää olla peittoa. Nelli haluaa olla peiton alla nätisti. Kato miten nätisti Nelli on. Ei tuu Pelle kiva reissu, jos sinulla pitää avarisen torua. Nyt meni oven kiinni. Kun kello on jo 5. Nyt tää lähtee. Nyt junaa lähtee polkuttelemaan kiskoja. No niin, nyt sitä matkaa alkoi. Hei hei, Hei hei. Vielä parvekkeovi siellä. No ei se haittaa, kun siellä on ulko-ovi kiinni, niin ei pääse ketään sisälle. Kun sulla on sun ovi kiinni, niin sinne ei kukaan pääse. Kun sä